Nauhoitus pyörii, joten pistetään homma käyntiin. Elikkä tosiaan Game Development Crash Course, tämän Game Development Project -kokonaisuuden viimeinen osa tänä vuonna. Ja tää on nyt 5 krediitin palikka sen takia, koska tää on näistä eri suoritusvaihtoehdoista se varmaan kaikista vaikein ja työläin tehtävä. Elikkä, jahas, ei näin. Meillä on täällä teknologiaongelmia. No niin, eli aikaisemmissa projekteissa meillä on työskennelty Unityllä, meillä on tehty Game Jam Codecampillä vähän peliä. Tällä kertaa tässä niin kuin kokonaisuudessa ajatuksena on se, että tehdään pelidemo, tai kaupallisen tason demo, tai oikeastaan, niin jos rehellisiä ollaan, niin kaupallista tasoa lähestyvä demo. Ei niinkään täysin kaupallista tuotetta, vastaavaa tuotetta. Markkinointimateriaali, mainosmateriaali sekä businessplani. Ja ajatuksena tässä on koko ajan kantavana teemana se, että tiimi muodostetaan siten, että se olisi, kun oltaisiin periaatteessa kokoamassa oikeaa startup-tiimiä, eli niin kuin koitetaan kerätä siihen koodarit ja graafikot ja niin kuin ääniefektihenkilöt, suunnittelijat ja businessbacki ja tällainen mukaan. Käytännössähän, jos tätä ajatellaan, suhteutetaan tähän meidän niin kuin, hienoon malliin, jota en ole aikaisemmin missään esitellyt, koska piirsin tämän tunti sitten. Niin, tämä ajatushan tässä on se, että meillä on software tai computer science -palikka täällä. Ja tämä niin kuin käytännössä vastaa, tämä alempi punainen ympyrä, sitä meidän normaalia TITEN -ohjelmaa, missä opetetaan koodaamista, algoritmeja, ohjelmistotuotantoa, tietoliikennetekniikkaa, aikaisemmin myös hahmon tunnistusta ja näitä tällaisia laskennallisia menetelmiä. No se ei varsinaisesti pelipuolella täysin riitä, joten meillä on tämmöinen 3 opetus- tai opiskelukokonaisuuden paketti, joka tavoitteena, kuten tuolla yläkulmassa onkin, on niin kuin mahdollistaa se, että pystyy työskentelemään pelialalla. Elikkä antaa vähän valmiuksia tehdä niin kuin pelialan työkaluilla juttuja, ymmärtää, miten pelialan asiat toimii. Ja käytännössä tähän tulee nämä 3 eri Game Development -projektin kokonaisuutta. Unityn perusteet, ensimmäinen juttu, ekassa tokassa periodissa on niin kuin ajateltu siten, että opetellaan nimenomaan ne peleihin liittyvät teknologiat, perus niin kuin jutut, tekoälyä, jotain 3D-matematiikkaa, pelimoottorin käyttämistä, fysiikkamalleja, tällaisia, joita ei niin kuin oikeastaan tässä niin kuin perus tietotekniikan jutuissa ole. Ja sitten Game Jam Codecampilla tarkoituksena on, että tehdään porukalla juttuja, prototyypitetään, suunnitellaan pelejä. Ja sitten tämä viimeinen paketti, Game Development Course, joka on nyt siis käynnistymässä, on sitten niin kuin tätä oikeaa työskentelyä lähinnä olevaa hommaa. Eli Codecampin kokemuksista, tiimiryhmätyöskentelytaidoista, mennään pykälä eteenpäin, ollaan niin kuin niin sanotusti oikealla tiimillä tekemässä. Ja tarkoituksena sen lisäksi, että niin kuin tehdään yhdessä peliä, myös niin kuin ajatella, miten mä myisin tämän, miten mä markkinoisin tätä, minkälaisen summan rahaa tästä voisi tienata, jos tämän tekisi valmiiksi tuotteeksi asti. Ja käytännössähän tämä paketti on rakennettu siten, että kun tämä Game Development-kurssi on 4. periodissa ja jatkuu kesän yli, niin tämän voi tämän koko putken From Computer Science to Game Development Fundamentals -paketin käydä yhden lukuvuoden aikana. Se on semmoinen, no, luvalla sanoen, epävirallinen sivuainepaketti. Sitä ei siis saa mihinkään niin kuin virallisiin dokumentteihin näkyviin, mutta se on suunniteltu siten. Okei, no tältä kurssilla ajatuksena oli siis, että se tehdään projekti,
tehdään mainosmateriaalia ja muuta, ja tietysti se tarkoittaa sitä, että tämä pitää myös arvioida jotenkin niin kuin järkevämmällä tavalla kuin menemällä tenttiin tai niin kuin katsomalla, että mittaa laskemalla, miten monta riviä Unityssä on koodia. Käytännössä tällä kurssilla arvosana muodostuu kahdesta asiasta. On niin kuin teollisuuden edustajan antamat arviot kaikille jutuille, mitä palautetaan. Sitten opettajan antamat arviot kaikille jutuille, mitä palautetaan. Ja sen lisäksi vertaisarvioinnilla voi sitten saada tähän opettajan ja industrispesialistin, eli jonkun paikallisen peliyrittäjän, joko lead designerin, firman pyörittäjän, toimitusjohtajan arvioihin, että miten lähellä tämä on sellaista materiaalia, jota heillä hyväksyttäisiin käyttöön opettajan arvosana, kutakuinkin, miten hyvin opettajan mielestä onnistuttiin. Niiden keskiarvosta voi sitten saada arvosanaa yhden ylöspäin tai pysyä paikallaan tai vaikka jopa itse asiassa menettää yhden pisteen sen mukaan, mitä muut ryhmän jäsenet sanoo tuosta omasta panoksestaan ja osallistumisestaan. Normaalisti ihmisillä ei ole kuin hyvää sanottavaa toisistaan, mutta muutamissa tapauksissa on myös ollut sitä, että on niin kuin periaatteessa tehty vähän jotain ja sitten häivytty jonnekin ja muu ryhmä ei ole oikein arvostanut sitä. Käytännössä tässä ei ole tenttiä. Webropolilla tulee kaikille palauttaneille ryhmille jokaiselle henkilökohtainen loppukysely, joka on pakollinen. Ja se johtuu siitä, että se sisältää nämä niin kuin vertaisarviointijutut myös normaalin palautteen lisäksi. Ja tosiaan arvosanaa ei anneta ennen kuin se loppukysely on palautettu. Jos hävittää linkin, niin sitä voi pyytää uudestaan, mutta se on pakko täyttää. Okei, no tässä on sitten lista kaikesta, mitä tällä kurssilla tehdään. Elikkä mainosmateriaali, pelidemo ja bisnessuunnitelma. Mainosmateriaalissa pisteytys, arviointi tulee pitkälti sen mukaan, että miten hyvin te myytte sen teidän ideanne. Eli tämä projektihan päättyy sellaiseen niin kuin pitchaustilaisuuteen, projektimyyntitilaisuuteen, jossa te koetatte saada yleisön ja arvioijat niin kuin vakuuttumaan siitä, että tätä kannattaisi ruveta rahoittamaan, että tämä on hyvä idea. Ja miten hyvin te myytte sen idean siinä tilaisuudessa? Miten hyvää mainosmateriaalia tai järkevää mainosmateriaalia tuohon työhön tehdään? Minkälainen ylipäänsä on sen yleislaatu, yleisilme ja miten uskottavaa se on mainosmateriaalina? Eli siis onko se niin kuin ihan tarkoituksella tehtyä vai onko se vain jotain, mikä viimeisenä iltana taitettiin kasaan sitä varten, että täytetään kirjain, mutta ei henkeä. No, pelidemo vastaavasti, vähän sama idea, miltä se näyttää, miten se toimii, miten uskottava se olisi sellaisena tuotteena, jolla te voisitte mennä puhumaan ihmisille, jotka voi laittaa kymmeniä tai muutamia kymmeniä, ellei jopa tyyliin 100 000 euroa, tällaisia summia sen demon pohjalta oikein pelin tekemiseen. Vastaavasti sitten bisnessuunnitelma kanssa, miten realistinen se on, miten tämmöinen järkeen käypä tai miten monetisointi on toteutettu, onko siinä niin kuin, miten realistinen kuva omasta kyvykkyydestä ja osaamistasostaan. Kaikki varmasti haluaa tehdä seuraava läpipöydin, joka saa 120 miljoonaa latausta niin kuin, muutamassa viikossa, mutta käytännössä useimmat jää sinne jonnekin, useimmat menestyksetkin jää sinne jonnekin 100 000 tietämille. Okei, ja edelleenkin jää taas se, että miten uskottava se on. Jos joku laittaisi tällä pläänillä firma pystyyn, niin olisiko siinä toiminnassa mitään mieltä? Okei, no tässä on sitten
vielä muutama juttu tiimin muodostuksesta. Ne, jotka kuuntelee tätä jälkinauhoitteena, niin varmaan niin heille on hyvä mainita tässä vaiheessa, että minä puhun tällä hetkellä yhdelle hengelle täällä, joten sen vuoksi viittaan tässä nyt yleisesti, että sitten kun teette sitä tiimiä. Tosiaan tiimi koko 3-6 henkeä. Yläraja on suositus, alaraja on aika lailla semmoinen niin kuin minimi. Periaatteessa 2 henkeä riittäisi, mutta tässä on aika paljon hommaa. Tässä ei varsinaisesti ole niin kuin lukukauden aikaista työaikaa ihan hirveästi. Joten jos on 2 hengen tiimi, joista toinen lähtee kesätöihin, niin se on ihan hirvittävä työmäärä sille toiselle hengelle. Tai vaikka jos molemmat on kesäduunissa, niin kesän ohella tehdä sitä, tai niin kuin ylipäänsä vaikka ei olisikaan, niin 2 hengelle aika iso mälli hommaa tehtäväksi. Toisin kuin aikaisempina vuosina, niin tällä kertaa olen jopa erikseen painottanut tässä sitä, että koittakaa saada tuon businessplanin markkinointimateriaalin tekemiseen mukaan Tutalta tai Katilta porukkaa. Tähän tiimiin, joka muodostetaan, hyväksytään tällä kurssilla myös henkilöitä, jotka ei koodaa riviäkään siihen projektiin. Ei tarvitse myöskään osata piirtää riviäkään siihen projektiin. Esimerkiksi jos te otatte tiimiin markkinointi kautta management specialistin, niin riittää, että hän suunnittelee teille järkevän businessplanin, jonkinlaisen niin kuin yleisen ton niin kuin firman perustamisajatuksen ja on niin kuin se bisneksen pyörittämisen henkilö. Se, että joku henkilö ei osallistu koodaamiseen, niin se ei ole rajoite. Tai jos joku henkilö ei osaa myöskään piirtää, sekään ei ole rajoite. Jos haluatte sellaiselle henkilölle jotain teknistä tekemistä, niin käyttäkää häntä vaikka testaajana. Se varmasti onnistuu. Tosiaan, tehkää työsuunnitelma, tehkää omat aikataulut ja valmistautukaa tosiaan koko hommaan sillä, että teillä on 20 minuuttia aikaa myydä se idea. Ja kaikki pitää saada valmiiksi elokuun loppuun mennessä. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että pitää toimittaa kurssin pitäjälle eli minulle Jussille linkki sähköpostitse, mistä löytyy niin kuin kaikki aineisto, mitä te haluatte tarkastettavaksi luovuttaa ja sen lisäksi, tai arvioitavaksi luovuttaa ja sen lisäksi sitten tietysti vielä itse esitys. Ja kun kaikki nämä on tehty, vastaatte loppukyselyyn, joka tulee se pitchaus-eventin jälkeen ja arvosana tulee siltä pohjalta. Jotain sanoja vielä vanhoista kalvoista. Tosiaan tänäkään vuonna pelin ei ole pakko olla kännykkäpeli. Se voi olla ihan mikä tahansa peli, se voi olla selainpeli. Tai vai miksei tietysti Xboxillekin, Xbox Onelle tehty konsolipeli. Saahan täällä sellaisenkin tehdä, jos siltä tuntuu. Mutta tosiaan, vaikka joissain materiaaleissa on Mobile Game Development Crash Course nimi, joka on tämän koko paketin alkuperäinen nimi, niin me ei edellytetä sitä, että tämän pitää olla nimenomaan kännykkäpeli. Esimerkiksi Unityllä voitte tehdä, mihin se nyt taipuukaan, millä laitteelle haluatte sen lopputuotteen tehdäkään. Ainoa oikeastaan vaatimus on se, että se versio, jonka toimitatte tarkastettavaksi, pitää olla sellainen, että sen pystyy Windows tai Ubuntu Linux työasemalla testaamaan, kokeilemaan. Tämä ihan sen takia, että se helpottaa sen niin kuin teollisuudesta tulevan arvioijan hommaa, se helpottaa opettajan hommaa, ja jos te teette jotain omia korelaikkakirjastoja, niin siihen voi varautua, että se ei siinä koulun demoamiskoneella toimi kuitenkaan. Se on aika monta kertaa nähty. Ja group policies, eli tällaisten niin kuin isojen organisaatioiden käyttäjähallintasysteemit sotkee sitä entisestään. Mutta se, millä se lopullinen tuote, josta se valmiiksi asti teette, toimii, on sitten aivan sama, kunhan se demottava versio toimii Windows- tai Ubuntu Linux-työasemalla.
Okei, no tässä on lista kootusti kaikesta toteutettavasta tai niin kuin mitä on aikaisempina vuosina tehty. Tämä on aika pitkälti saman toistoa kuin aikaisemmin. Se mitä haluan täältä nyt tietysti tuoda esiin on se, että pelissä pitää olla yksi kokonainen kenttä. Fully developed tarkoittaa siis sitä, että se olisi niin kuin sitä taso yksi sitä tasoa oleva kenttä, joka niin kuin kuvaa sitä varsinaista lopullisen tuotteen graafista ilmettä. Loput voi olla mock-uppeja, konsepteja, mutta ainakin yhden kentän tai osion pitää niin kuin kuvata sitä valmista tuotetta. Sen lisäksi mainosmateriaaleissa video, flyeri, eli tämmöinen niin kuin pien paperipala, missä sitä mainostetaan, posteri tyyppinen juttu ja sitten mainosvideo. Ja bisnessuunnitelma nyt sitten tietysti saa olla minkälainen haluatte, mutta ainakin siten, että se on, siinä on eriteltynä, mistä raha tulee, mihin raha menee, miten mainostetaan, missä mainostetaan ja miten sille tiimille, joka teillä on ollut tekemässä sitä peliä, maksettaisiin kompensaatiota siitä hommasta. Tämä itse asiassa johtaa toiseen pointtiin, mikä tässä Work Plan for Employeesissa on. Business planissa on se, että te saatte ottaa vaikka 100 hengen tiimin, mutta se, että jos te sanotte, että jokainen saa prosentin osuuden siitä lopullisen tuotteen tuloista, niin se tietysti on sitten pois siitä realismista. Eli jos teillä on 10 hengen tiimi, niin jokaiselle 10 tyypille pitää löytyä joku järkevä tapa, miten heidät olisi niin kuin startupin tapauksessa laskettu taloudellisesti sisään siihen hankkeeseen. 3-4 henkeä, 5 henkeä voi vielä mennä sillä, että sanotaan, että se on niin kuin perustettavan yhtiön osakkaat on siinä. Ja niin kuin sen verran väkeä voi niin kuin mennä tällaiseen, ei makseta mitään, mutta jos jotain tuottoa syntyy, niin se jaetaan heidän kesken porukkaan. Mutta tosiaan bussilastillinen ihmisiä alkaa olemaan jo liikaa. Semmoinen huomio tosin vielä tähän kalvoon, että se mitä tehdään ei myöskään saa olla aikaisemmasta koulun tapahtumasta Game Jamilta tai muualta kopioitu juttu. Eli ei voi olla tämän eikä viime eikä oikeastaan minkään vuoden Game Jam peli, eikä voi olla aikaisemman vuoden näitä Mobile Game Development Crash Course juttuja, eikä se Unity peruskurssin oma peli. Se rajoite johtuu ihan siitä, että se antaa jonkin verran epäreilun tilanteen sellaisille, joilla on niitä, ja sellaisille, joilla ei ole valmista tuotetta, ja sen lisäksi myöskään yhtä projektia ei saisi hyväksyä 2 eri harjoitustyöksi muutenkaan tässä koulussa. Se siitä. Osia siitä saa käyttää, valmiita malleja, tällaista kenttiä muuta, mutta se ei niin kuin voi olla periaatteessa vaan kiillotettu Game Jam-peli tai viimeistelty Game Jam-peli. Jos te olette tehnyt jotain omia malleja, omia hahmoja ja muuta sellaista, niin niitä voi tässä uudessakin pelissä tietysti käyttää. Mutta sen pitää olla selkeästi eri tuote. Okei. No käytännön järjestelyistä. Tietysti koska tämä projekti tehdään pitkälti kesäaikaan, niin projektissa ollaan hyvin pitkälti omillaan. Joka joukkueessa tai tiimissä valitkaa yksi projektipäällikkö. Ja projektipäällikkö on se henkilö, joka on niinku periaatteessa se henkireikä tai niinku napanuora, joka yhdistää sen tiimin tähän projektiin. Projektipäällikön vastuulla on rekisteröidä tiimi, huolehtia siitä, että kaikki materiaali on toimitettu minulle ja vastaavasti minä taas ilmoittelen projektipäällikön kautta tiimille mahdollisia tiedotusluontoisia asioita tai jos jotain muuta vastaavaa tulee ilmi. Käytännössä projektipäällikkö vastaa siis siitä, että projektin sisällä hommat toimii ja että niin kun, jos tulee jotain juttuja, esimerkiksi vaikka mahdollisuus käyttää jotain Unity Pro-lisenssejä tai muita sellaisia, niin mä voin sitten joukkueelle, tiimeille tiedotella
sitä asiasta hänen kauttaan. Projektipäällikkö on myös se henkilö, joka viime kädessä vastaa siitä, että ketä otetaan tiimiin ja ketä ei. No, tässä on käytännön ohjeita. Lähettäkää mulle sähköpostilla tiedot, yksinkertaisesti nimi, opiskelijanumero, sellainen sähköpostiosoite, jota henkilö seuraa, ja lyhyt kuvaus siitä, mitä henkilö tekee siinä tiimissä. Ja joukkue pitäisi alustavasti olla valittuna ja rekisteröitynä huhtikuun aikana. Jos joku jättäytyy pois projektista, esimerkiksi vaikka kesätyöpaikan takia, pois muuton takia tai vaihtaa oppilaitosta tai lähtee ovet paukkuen menemään taiteellisten erimielisyyksien takia, ihan mitä tahansa, niin jo tiimistä voi vaihtaa henkilöitä, sinne voi lisätä uusia henkilöitä, jos vaikka huomataan, että tarvitaan toinen artisti tai piirtäjä, ja, tai vaihtoehtoisesti, jos joku on jättänyt, lyönyt hommat kokonaan läskiksi, niin sellainen henkilö voidaan tiputtaa pois tiimistä. Mutta se, miten te sen päätätte tiimin sisällä, onko se tasapuolinen äänestys, projektipäällikön diktatuuri, pystypainiottelu, ihan sama minulle, kunhan pidätte minut ajan tasalla siitä, että ketä tiimissä on ja mitä kukakin oikeastaan tekee. No, ensi kuun aikana, kun joukkue tai tiimi on olemassa, niin ennen kesälomille jäämistä tai kesäkaudelle jäämistä on sitten tämmöinen Game Design Document and Concept Art. Se on periaatteessa vaan lista siitä, mitä te olette tekemässä, minkälaista konseptia lähdette tekemään, minkälaisen genren olette valinneet, vähän ehkä jostain päätelaitteista, minkälainen, miten sitä peliä ohjataan, teemaa, taustatarinaa, concept artia. Tämän ajatuksena on lähinnä se, että näen ennen kesää, että jotain on aloitettu tekemään. Se on pakollinen palautus sitä varten, että suunnilleen tiedetään minkälaisia juttuja, tai tiedetään vähän odottaa, minkälaisia juttuja on tulossa. Esimerkiksi nämä yritysarvioijat voidaan vähän palkata sen mukaan, että minkälaisia asioita ollaan tekemässä. Ja toisekseen saadaan tosiaan jonkinlainen vahvistus sille, että homma on lähtenyt käyntiin. Okei, no, tuossa kalvon lopussa on nyt jostain syystä maininta tuosta kurssikyselystä. Ilmeisesti se on jäänyt jostain vanhasta pohjasta, mutta no itse asiassa kuitenkin niin muistutus vielä siitä, että kurssikyselyt muut on erillinen juttu, mikä tulee sitten ihan viimeisenä. Tämä game design dokumentti, concept artti on se, mikä pitää palauttaa toukokuun aikana. Eli siitä, kun joukkueen rekisteröinti päättää, tiimin ilmoittautuminen päättyy, toukokuun alussa, niin toukokuun lopussa pitäisi olla game design dokumentti ja concept artti kasassa. Okei, no sitten kesän aikana koodataan, devataan, tullaan syksyyn ja on lukuvuosi taas alkaa ja sitten on tämä game pitching presentation. Siellä on kurssin pitäjä, mahdollisesti muita opetushenkilökuntaa, yrityksen edustajaa, tällaisina niin kuin sijoittajina, julkaisijan edustajina pisteyttämässä sen esityksen, pisteyttämässä suoritukset, mahdollisesti antamassa jotain palautetta siitä hommasta. Ja teidän tarkoituksena on myydä se teidän idea, miksi just me tarvitaan rahaa, minkä verran me tarvitaan ja mitä te sillä rahalla saisitte. Eli sama kuin puhuisitte oikeasti rahaa takaville edustajille. Ja itse asiassa, jos me saadaan bisnesedustajia paikalle, niin mistä sitä tietää, vaikka ne oikeasti kiinnostuisikin jakamaan rahaa paremmin suunnitelluille hankkeille. Sitä ei erikseen ole kielletty nimittäin missään näissä jutuissa. Ja muutamana aikaisempana vuotena tästä kurssista tai näistä joukkueista on syntynyt ihan oikeita yrityksiä, joten ajatelkaa asiaa myös siltä kantilta. Okei, no, mitäpä muuta, 20 minuutin esitykset, esitelkää bisnespläni, esitelkää mainosmateriaali, esitelkää tuote, jakakaa promotiokrääsää, jos sellaista jostain syystä katsotte tarpeelliseksi painottaa.
Ja tässä on vielä varsinaisesti toi niin kuin virallinen aikataulu, jonka mukaan eletään. Koska se on nyt vähän epäselvää vielä tällä hetkellä, että mikä on fuksiviikko, mikä on aloittava tenttiviikko ja mikä on ensimmäinen luentoviikko, niin tuo pitching eventti on laitettu vaan tuo viikko 36, mutta se on käytännössä se siis tulee olemaan ensimmäinen tai viimeistään toinen ensimmäisen periodin viikko. Ja tuossa on vielä huomautuksena se, että emme tietystikään odoteta, että koko kesä kodataan tai devataan. Voitte lyödä homma pakettiin vaikka jo ennen juhannusta, jos se tuntuu siltä, että kaikki, mikä nyt halutaan tehdä, on tehty. Mutta käytännössä tuo kesäperiodi on varattu devaamista varten. Siihen liittyy myös yksi toinen tukifunktio, mikä tässä on mukana, mutta palaan siihen vasta ihan esityksen lopuksi. Okei. No viime vuonna palaute oli sitä, että tämä on ihan kiva konsepti, oikein hyödyllinen. Eräs henkilö, joka nyttemmin johtaa pelifirmaa, sanoi, että oli kokemuksena koko yliopistona ehdottomasti hyödyllisin kurssi. Tähän jotain kalvoja, mitkä on niin kuin kertoo suunnilleen samassa tilanteessa olevan yrityksen, oikean yrityksen arjesta ja sitten muutama muu täydentävä kalvo. Okei, no näitä on käytetty jossain muuallakin, mutta käytännössä se, mistä näissä puhutaan, on nyt nimenomaan se ensimmäisen prototyypin suunnittelu, tekeminen ja niin kuin se firman käyntiin laittaminen. Jos ihan ensimmäisenä ajatellaan sitä, että miten sitä tiimiä pitäisi johtaa tai miten sitä peliä pitäisi niin kuin ruveta tekemään sitten, kun saadaan arki rullaamaan, niin käytännössä yrityksillä on kaksi mallia, pelialan yrityksillä nimenomaan. Tämä putkimalli, mikä on vasemmalla, ja iteraatiomalli, mikä on oikealla. No, nokkelammathan huomaa tästä heti, että nyt se kaveri löi tähän näytille vesiputousmallin ja scrum-mallin ja väittää, että nämä on niin kuin jotain hänen keksimäänsä tai että hän on saanut tämän idean jostain. Käytännössä se pointti, mikä näissä on se, että ei pelkästään se, että näähän on aika pitkälti jonkinlainen vesiputous ja jonkinlainen scrum-iteraatio, pitää kyllä paikkansa, mutta ajatuksena näissä nimenomaan on se, että tässä A:ssa, pipelineissa, ensimmäinen vaihe on se, että kehitellään pelistä idea, myydään se sisäisessä tiimissä, sen jälkeen siitä tehdään prototyyppi, proof of concept. Jos se vielä senkin jälkeen on hauska ja mielenkiintoinen, se koitetaan kaupata ulkoisesti tai koitetaan saada rahoittaja. Ja tässä tapauksessa tietysti niin, tätä vaihetta nyt ei sinällään tehdä, mutta jos se on vielä prototyypin tekemisen jälkeen hauska, niin sen jälkeen sitä ruvetaan niin kuin tekemään for reals. Elikkä ruvetaan tekemään devausta, tehdään aina pätkittäin, tehdään sitä peliä eteenpäin, testataan, testauksesta tulee palaute, tehdään muutoksia. Siinä vaiheessa, kun kaikki suunniteltu on saatu kasattua, on approval-testaus ja sen jälkeen se menee ylläpitoon. Ja käytännössä tämä siis tarkoittaa sitä, että prototyyppi myydään rahoittajalle, rahoittaja antaa rahat tehdä pelin valmiiksi. Tässä tapauksessa se tarkoittaa sitä, että te keksitään ensin vahva idea, sen jälkeen tehdään siitä prototyyppi. Jos se prototyyppi toimii, niin sen jälkeen suunnitellaan loput pelistä ja toteutetaan homma pakettiin. Ja tuo publisher approval on sitten enempi tai vähempi niin kuin se pitching vaihe tässä kurssilla. Iteraatiomallia ajatellen lähdetään liikkeelle pienemmillä panoksilla. Ensin on joku peli-idea, game idea. Tehdään hyvin ylimalkainen suunnitelma. Tehdään ensimmäinen versio. Sen jälkeen katsellaan, miten se toimi. Vähän muokataan designia, tehdään testausta, pyydetään palautetta. Katsotaan, pitääkö sitä muuttaa. Muutostarpeelle tehdään semmoinen niin kuin yleinen suunnitelma, tehdään testausta, kehitystyötä, vähän katsotaan toimiko tehty testaustyö, tämä kehitystyö sitten testataan lisää. Eli periaatteessa edetään koko ajan pieninä askelmina. Varsinaisesti lähdetään hyvin ylimalkaisesta ideasta,
koitetaan aina iteraatioiden välillä saada palautetta milloin mistäkin. On se sitten puoliso, kaverit, vanhemmat, ystävät, tuttavat, sukulaiset, joku tyyppi, joka sattui torilla tulemaan vastaan. Käytännössä mahdollisimman monesta eri kohteesta saada palautetta siitä tuotteesta ja se kaikki palaute lyödä sisään siihen peliin. Sitten kun palaute rupeaa olemaan sellaista, että se on joko niin kuin lillukavarsia tai jotain sellaista, millä ei mikään on niin kuin toissijasta juttua, niin sen jälkeen ruvetaan shoppaamaan tuotetta julkaisijalle tai niin kuin myymään eteenpäin. Käytännössä sillä erolla, että iteraatiossa meillä saattaa olla hyvinkin valmis tuote, jota ruvetaan myymään, kun taas pipelineissa periaatteessa ensimmäinen kohta, missä tuote myydään jonnekin, on tuo proof of concept prototyyppi. Eli käytännössä prototyypin ja development workin välissä saadaan joku toteamaan, että jos te tämän teette valmiiksi, niin kyllä me tämä julkaistaan. Kun taas tässä tapauksessa, B-tapauksessa mylly pyörii tässä kohtaa niin pitkään, kunnes rupeaa näyttämään siltä, että mitään muutoksia ei ole oikein järkevää tehdä, jolloin sitä juttua lähdetään kauppaamaan ulospäin. Jees. No, testauksesta lyhyesti. Pelifirmathan ei tee hirvittävästi teknistä testausta. Käytännössä testausta tehdään paljon, mutta se on nimenomaan sisältöön, sisäiseen logiikkaan, sääntöihin, kontenttiin liittyvää juttua. Eli ei kannata lähteä menemään siihen suuntaan, että ruvetaan käyttämään hirvittävän paljon aikaa johonkin kompleksisuustesteihin tai kuormittavuuteen tai tällaiseen. Ei pelialan yrityksetkään siihen painota. Jos tehdään isoa morppia, johon pitää saada jonkinlainen suorituskyky tai halutaan testata servereiden stressinsietokykyä, niin sitten ehkä. Mutta käytännössä se, mihin testauksessa keskitytään, on nimenomaan käyttäjillä testaaminen, käytettävyystestaaminen, tutkiva testaaminen ja yksikkötestaus. Eli periaatteessa asioita, joilla halutaan varmentaa, että onko tuote hauska. Ja käytännössä siihen liittyy myös työkaluvalinnat. Peliyritykset valitsee työkalut sen mukaan, että joudutaan mahdollisimman vähän tekemään siirtymiä ympäristöistä toiseen. Prototyyppi rakennetaan samalla työkalulla kuin millä designi on suunniteltu, jolla molemmat on sama työkalu kuin millä peli tehdään. No, Unityllä se on tässä tapauksessa helppoa tehdä. Sä saat perustoiminnallisuuden läiskittyä kasaan päivässä, jonkinlaisen pokin läiskittyä kasaan viikossa ja jonkinlaisen ensimmäisen prototyypin läiskittyä kasaan kuukaudessa. Siinä mielessä. Jos ajatellaan jotain tällaisia niin kuin formaaleja suunnittelutyökaluja, UML:ää, jotain tilakoneita, muita sellaisia, niin God no, ei niitä pelipuolella käytä kukaan. Eikä ole varsinaisesti tarvekaan, koska kyseessä ei kuitenkaan ole semmoinen, niin kuin, kyseessä on nimenomaan hauskan suunnittelua, pelattavuuden suunnittelua. Tämä ei ole ydinreaktori, mitä tässä suunnitellaan, joten kannattaa valita työkalutkin sen mukaan. Ja tietysti jossain tapauksessa se, miten sitä tiimiä hallitaan, on kanssa työkalu. Joissain paikoissa on formaalit projektitietokannat, joissain on niin kuin taskitukset muut. Mutta periaatteessa alle 10 hengen tiimit aika pitkälti pärjää myös sillä, että siellä on joku lead designeri, jolla on suunnilleen homma näpissä ja se koittaa pitää niin kuin kaikkia lankoja käsissään. Nämä sitten nämä taskitukset ja isommat tietokantajutut ja muut tulee kyseeseen siinä vaiheessa, kun mennään niin kuin 15-20 hengen organisaatioihin. Ja mikä kaikista jännittävintä itse asiassa pelifirmoissa oli, on tuo viimeinen pointti. Itse tehtyjä työkaluja ei käytetä hirmu paljoa eikä hirmu mielellään. Se on täysin päinvastoin kuin se, mitä esimerkiksi 10 vuotta sitten peliyrityksestä sanottiin. Se on täysin päinvastoin kuin mitä joissain lähteissä, teksteissä sanotaan. Mutta itse asiassa monessa paikassa
nimenomaan pyrkimys päästä edes jollain tapaa tuettujen työkalujen piiriin on ollut niin merkittävä, koska halutaan vähentää sitä niin kuin työkalujen korjaamiseen tai päivittämiseen liittyvää sähläystä. Esimerkiksi joillekin niin kuin työvälineille, työympäristöille, Unity tulee nyt toistuvasti puheeksi, mutta esimerkiksi jossakin Havok-enkinessä on ihan samanlaiset laajennettavuudet. Löytyy niin paljon erilaisia valmiita välineitä, että monet pienemmät yritykset ei oikeasti enää näe edes tarpeelliseksi ruveta itse tekemään niin kuin omia työkalujaan, koska se sitten vaan tuo lisää vikoja monesti siihen niin kuin, koko infrastruktuuriin. Ja sitten jos aika menee työkalujen korjaamiseen, niin se kaikki aika on pois pelin kehittämisestä. Okei, no designista. Se kysymys, että onko pelitaidetta, on hyvin mielenkiintoinen, koska siihen on monella hyvin eriäviäkin, osittain jopa vihamielisiä mielipiteitä. Itse sanoisin havaintojen perusteella siten, että pelit voi olla taidetta, mutta pelejä ei suunnitella taiteeksi. Ne ei ole tarkoituksena olla taideelämyksiä, ne on tuotteita, joilla on tarkoitus tehdä rahaa. Jos se peli on taiteellinen, jos sitä peliä pidetään taiteena, jos sitä pidetään luovana, se on oikein kiva juttu ja oikein pidetty ominaisuus, mutta se, että peli tuottaa rahaa, on se niin kuin yrityksen näkökulma. Ja se, että se peli on hauska pelata tai se tuottaa toivotunlaisen elämyksen. Eihän esimerkiksi joku pelottelupelit, penumbrat, tällaiset, eihän niitä nyt voi hauskaksi sanoa masokistikaan. Niitä varsinaisia pelikokemuksia, mutta se on sellainen pelikokemus, jota toivottiin. Anyway, bisneksessä kuitenkin, vaikka rahaa halutaan tehdä, niin se on kuitenkin ajatuksena se, että se toiminta on jotenkin luovempaa kuin se, miten tehdään pelkkää perussoftaa. Ja tämä osittain johtuu tietysti myös siitä, että pelit ei pohjaudu mihinkään reaalimaailman ongelmaan, jonka ne ratkaisee, kuten esimerkiksi joku verottajan tietokantapalveluja käyttävä systeemi tai joku vastaava, vaan ne on ihan puhdasta designia, ajantappovälineitä, ajankulutusjuttuja. Ja miten pelikehittäjät suunnittelee pelejä, brainstormaus, joku saa vision, jonka pohjalta suunnittelee eka version, sisäisiä pitchauskilpailuja, tehdään prototyyppi, jota hierotaan, tehdään kynällä ja paperilla luonnoksia, laskelmia. Kaikki tällainen toimii, mitään formaalia tai sellaista taianomaista keinoahan siihen ei ole. Kannattaa kuitenkin huomata, että se pointti on nimenomaan useimmiten se, että mikä voisi olla hauskaa, onko tämä sitä, onko tämä hauskaa. Jos tekee pelin, joka on oikein nätti, oikein hieno, oikein komea, mutta se ei ole erityisen hauska, niin ei sitä kukaan silloin pelaa. Ja kannattaa myös pitää mielessä se ajatus, että aina on helpompi ensin löytää kohdeyleisö ja tehdä sille joku juttu, mikä on heidän mielestä hauskaa, kuin tehdä tuote ja sitten koittaa löytää maailmasta se toinen ihminen, jonka mielestä se oli hyvä idea. Eli käytännössä se, minkälaisen käyttäjäkokemuksen haluaa antaa ja minkälaisen niin kuin lopputulon, minkälaiselle mielelle käyttäjän haluaa jättää ja kaikki, mikä tukee sitä toivottua lopputulosta, on hyviä ideoita. No, jos katsotaan nopeasti normaalia tuommoista startup-firmaa, niin käytännössä ne on ihan samassa tilanteessa kuin ne jo tiimit, jotka tämän kurssin aloittaa. 2-4 henkeä, kaikki tekee jotain, tai siis kaikilla on oma vahvuusalue, mutta käytännössä kaikki tekee kaikkea. Yksi henkilö on oikein hyvä suunnittelemaan pelejä, yksi henkilö on oikein hyvä koodari, yksi henkilö on oikein hyvä piirtämään, yksi henkilö on se, joka ymmärtää jotain bisneksen tekemisestä. Ja käytännössä yhdelläkään startupilla ei ole varaa superspesialisteihin, mutta jokainen henkilö on niin kuin jotain tiettyä pointtia varten. Normaalisti tuotekehitystä tehdään puhelimille tai tableteille, ei sen takia, että se olisi erityisen paljon helpompaa, vaan sen takia, koska se on
työmäärällisesti vähemmän vaativaa, koska resurssit on rajatumpia, niin tämä, mitä graafinen esitys, muut ilmeet, tällaiset, on paljon anteeksi antavampia kuin jossain. Ja niin kuin tuotantomäärät on esimerkiksi sisällön, tuotettavan sisällön ja grafiikan määrät on paljon pienempiä kuin jossain PC-jutuissa tai vastaavissa. No tietysti ensimmäisen tuotteen tarkoituksena ei useimmiten ole myöskään tuottaa hirvittävän suuria määriä rahaa. Ajatuksena on saada jotain julkaistua, saada nimi silleen sen näkyviin, että voi mennä juttelemaan isojen poikien kanssa. Isot pojat tarkoittaa tässä tapauksessa isompia venturekapitalisteja, isompia pelifirmoja, kustantamoja, kaikkia tällaisia niin kuin pääpelureita pelialalla. Koska tämmöisiä startup-tiimejä on 13 tusinassa, niin tällaiset kaverit ei ole kiinnostuneita mistään muusta kuin tiimeistä, jotka pystyy osoittamaan, että he on tehneet projekteja ja he saavat tuotteita valmiiksi. No, työkalut, mainostaminen, isompia kustannuksia. Tässä tapauksessa, kun työkaluja voidaan käyttää akademiklisensseillä ainakin siihen asti, kunnes ruvetaan tekemään jotain omaa juttua ja mainostamista ei tarvita tämän kurssin puitteissa, niin periaatteessa pitäisi olla täysin samat työvälineet käytettävissä. Ääniefektit, 3D-malleja, musiikkia, tällaista hankitaan ulkoa. Minun puolesta saatte omilla rahoilla ostaa efektikirjastoja, 3D-malleja, Unitu Asset Storesta, mitä haluatte. Nehän jää teidän käyttöön jatkossa. Se on teillä se lisenssi, jos te käytätte sitä koululle tai tähän projektiin, niin se on vaan teidän asianne, jos te haluatte käyttää rahaa siihen. Saa itse säveltää, saa itse piirtää, mutta suosittelen vahvasti, että esimerkiksi jotain niin kuin toissijaisia objekteja katsotte, että voisiko muutaman viikon työn sirkumventata vaikka parin euron sijoituksella. Käytännössähän se homma on rahaa, rahaa ja rahaa. Rahaa kun löytyy, niin kaikki muu on kunnossa. Jees. Ja yleisö joutui tässä vaiheessa poistumaan, mutta tässä on vielä muutama kalvo, joten käydään nämä läpi sitä varten, koska tähän tulee nettiin tämä luento. Okei, no muutama asia nopeasti. Mitkä on pelifirmojen tärkeimpiä asioita? Tästä taulukosta tummalla näkyy korostetut jutut ja vaaleilla näkyy sellaiset asiat, jotka ei ole erityisen tärkeitä. Tässä on jännä homma se, että kaikissa yrityksissä, se miten tämä laskentamalli on tehty, ei mennä nyt siihen, mutta käytännössä tämä on semmoinen matriisi, missä korostuu pisteytettynä se, että mitkä on tärkeimpiä ominaisuuksia. Niin käytännössä kaikissa firmoissa ihmisten osaaminen, human capital, oli se pääjuttu. Monissa paikoissa sen lisäksi rahoituksen järjestäminen ja mainostuksen järjestäminen oli tärkeitä juttuja. Kannattaa huomata, että kahdessa organisaatiossa mainostamista ei pidetty kovin tärkeänä, mutta näissä molemmissa organisaatioissa nuo pääpartnerit oli sitten ne tahot, jotka käytännössä hoiti mainostamista, tai yritys oli saanut jo jonkunlaisen hitin, joten se mainostaminen hoitui sitä kautta. Avainresurssit, kuten esimerkiksi kalliit ohjelmistolisenssit, tietokoneet, testiympäristöt, muut, ei ollut läheskään niin merkittäviä. Ainoastaan yhdessä organisaatiossa niitä pidettiin minkään erityisen arvokkaina. Ja tämmöinen kuin asiakaspalvelu tai asiakaslähtöisyys, mikä on itsessään ihan hyvä asia, ei kuitenkaan ollut sitten niin kuin tärkein juttu, mitä sen yrityksen katsottiin tarvitsevan, vaan se oli enempi nimenomaan osaavia ihmisiä, jonkinlainen rahoituspohja, jonkinlainen markkinointipohja tai sopivat partnerit asioiden hoitamiseen. No toinen asia, tämmöinen kasvumalli, joka liittyy kanssa siihen, miten pelialan nämä startupit toimii, niin se, miksi näitä Game Development Crash Coursen tiimejä, voisi sanoa, on näitä Minimal Core-tiimejä, eli Phase 1 demogruppeja.
kun siihen otetaan piirtäjä, pelisuunnittelija, joku bisneksestä tietävä kaveri mukaan, niin periaatteessa se tiimi on jo samalla tasolla kuin useimmiten tämmöiset business startupit. Sitten kun siihen rupeaa tulemaan business-aspekteja, ruvetaan ottamaan lisää koodareita ja graafikkoja ihan pelkästään sisällön luomista varten, niin ollaan jo itse asiassa samoissa resursseissa kuin mitä sellaiset yritykset tekee, joilla on jo jonkinlainen julkaistu tuote. Ja useimmiten yritykset tai tämmöiset organisaatiot, jotka lähtee tekemään ihan bisnestä, niin nämä muusikot, testaajat, markkinointi-ihmiset, tällaiset tulee vasta niin kuin ihan loppuvaiheessa mukaan. Siihen asti nämä palvelut on ostettu ulkoa tai partnereilta tai jostain muualta, niin kuin kuvassa sanotaan. Okei, no nopeasti checklisti, mitä tässä siis piti tehdä. Tuotteessa, pelissä, demossa pitää olla pelattavia kenttiä, joista yhden pitää olla valmis. Pelissä pitää olla tämmöiset niin kuin alkuruudut, loppuruudut, välinäytösjutut jollain tapaa olemassa. Tuotteen pitää antaa jonkin, se niin kuin toivotunlainen pelikokemus. Käytännössä se, mitä te siis teette, on pienoisversio siitä itse pelistä. Äänijutut, muut asiat kanssa kunnossa. Mainosmateriaali, käyttäkää mielikuvitusta, traileri, flyerit. Yksi vuosi eräs tiimi jakoi jopa T-paitoja. Ja sitten bisnesmallia luotaessa esimerkiksi ajatelkaa sitä, että miten monta asiakasta teidän pelit saisi. Tuossa on Kanettina huomautettu, että meillä on tälle kurssille tehty kopiokonesimulaattoria, avaruusammuskelupeliä, tasoloikkapelejä. Eli tehkää mitä haluatte, ihan minkälainen visio mikä teillä onkaan, mutta pitäkää se ensimmäinen design, ensimmäinen ajatus simppelinä ja lähtekää siitä laajentamaan ylöspäin. Ei kannata suunnitella massiivista kokonaisuutta, joka sitten typistyy pieneksi mitättömäksi demoksen takia, koska aika ja mahdollisesti jopa mielenkiinto loppukesken. Jees, no kun mainitsin siitä, että tässä on aikaisempina vuosina ollut palautetta siitä, että kurssilla ei ole riittävästi kehityksen aikaista tukea, niin, ja sen lisäksi, että puhuin tässä nyt nopeasti muutamasta sellaisesta asiasta, miten niin kuin oikeat startupit tekisivät tämän vastaavan tilanteen kanssa, niin meillä on tänä vuonna kaksi tapaa saada tukea tähän niin kuin tiimin kokoamiseen, asioiden tekemiseen ja toimintaan. Businesspuolen jutuissa Lutes järjestää tämmöisen 10 opintopisteen kokoisen kesäkurssin, joka on Launchpad-niminen, ja sieltä se on niin kuin varsinaisesti se fokusoituu yrityksen perustamiseen, mutta mitä keskusteli heidän edustajansa kanssa, niin vaikka se on tämmöinen niin kuin Launchpad-ohjelma uudelle firmalle, niin jos te olette tekemässä edes puolivakavissanne sellaista juttua, että te haluaisitte edes tietää, miten se teidän tiimin juttu saisi muutettua kaupalliseksi tuotteeksi tai miten sen saisi julkaistua niin kuin oikeasti, niin kannattaa olla heihin yhteydessä ja mennä keskustelemaan esimerkiksi heidän bisnesosaajien kanssa. Sen lisäksi itse pelisuunnittelusta Knuuttaan Antti ilmoitti, että Microsoft haluaisi järjestää Unityä koskevan workshopin, eli ilmoitelkaa Antille, mikäli haluatte joukkueena, ryhmänä tai muuten ilmoittautua tähän hommaan, tai mikäli haluatte lähettää tiimistänne yhden henkilön kuuntelemaan Microsoftin Unity-juttuja. Se sisältää Unityyn liittyen perusasioita, vähän edistyneempiäkin juttuja, erityisesti sellaiset henkilöt, jotka haluatte laittaa myös koodaamaan, mutta jotka ei ole käynyt tätä Unity-perusteiden kurssia tai ei ennättäneet Game Jamia meille tänä vuonna, kannattaa varmaan käyttää tuota kautta. Aikataulusta minä en tiedä sen enempää, mutta Anttiin kannattaa nyt olla piakkoin yhteydessä. Ja tietysti kaikissa tähän kurssiin liittyvissä asioissa
voitte olla yhteydessä myös minuun. Kaikki mitä tässä nyt nopeasti käytiin läpi, minulta voi kysyä lisätietoja sähköpostilla tai jos olette paikallista väkeä, niin voitte myös torstaina 10-11 tulla käymään. Jonkun verran joudun matkustelemaan, joten en aina joka torstai ole paikalla, mutta laittakaa sitten sähköpostia, niin asia menee eteenpäin. Ja viimeisenä muistutuksena, valitkaa ryhmänjohtaja ja ryhmänjohtaja, ruvetkaa keräämään tiimiä, teillä on kutakuinkin kuukausaikaa tehdä, niin etäosallistujat sallitaan. On, jos joltain toiselta paikkakunnalta haluaa tulla mukaan, niin tällaisille henkilöille voidaan kirjoittaa erillinen opintosuoritus, se ei ole ongelma. Tietysti, koska me ei voida kirjoittaa kuin yliopiston opintopisteitä, niin kannattaa tietysti pitää mielessä se, että se henkilö, jonka otatte mukaan, olisi tietysti hyödyllistä olla opiskelija, joka hyötyy niistä opintopisteistä jollain tapaa. Mutta ulkopuolisia saa tuoda mukaan projektitiimiin, ulkopaikkakuntalaisia saa tuoda mukaan projektitiimiin, ja se on lopulta projektipäällikön homma päättää, kenet se siihen ryhmänsä ottaa ja kenet jättää pihalle. Ei mitään, kiitos tässä vaiheessa. Ja jäädään odottelemaan sitten ensimmäisten projektipäälliköiden yhteydenottoja.